Aloita meikin tekeminen aina puhtaalle ja kosteutetulle iholle. Testaa meikkivoiteen sävyn sopivuus aina kasvojen iholle, ei esimerkiksi kämmen selkään. Hyvä paikka sävytestiin on leukapielessä. Meikkivoiteen tulisi olla mahdollisimman lähellä oman ihosi sävyä. Levitä meikkivoide kasvoille pala palalta käyden huolellisesti läpi kaikki kasvojen alueet. Käytä levittämiseen joko meikkivoidesivellintä tai meikkisientä. Näin saat tarkimman lopputuloksen. Muista tarkistaa kasvojen reuna-alueet. Nosta leukaa ja häivyttele meikkivoide kevyesti leuan alle. Tarkista myös hiusrajat ja korvat rajojen välttämiseksi. Pohjusta silmäluomet joko meikkivoiteella tai silmämeikin pohjustusaineella. Peitä pienet ihovirheet peiteaineella. Kohollaan oleviin kohtiin kannattaa käyttää puoli astetta meikkivoidetta tummempaa peiteainetta. Näin kohoumakohdat eivät nouse liikaa esiin. Käytä peiteaineen levittämiseen kapeaa, napakkaa sivellintä. Levitä peiteaine tarkasti ainoastaan peitettävään kohtaan. Painele tuote paikalleen sormin, vältä turhaa sutimista. Peitä punoittavat alueet, kuten esimerkiksi nenänpielet, punaisuutta neutraloivalla peiteaineella. Levitä ensin pieni määrä peiteainetta siveltimellä ja käy sen jälkeen alue läpi sormella. Peitä punoitus myös poskipäiltä. Tähän kannattaa käyttää hieman leveämpää sivellintä. Tarkasta myös leuan punoitus. Voit levittää samaa punaisen neutraloijaa myös silmien alle. Pienet pintaverisuonet alaripsien tyvessä saavat silmät väsyneen näköisiksi. Käytä levittämiseen kapeakärkistä napakkaa sivellintä. Peitä tummat silmänaluset sinertävyyttä neutraloivalla peiteaineella. Peitettävän kohdan löydät helposti, kun lasket leukaa ja katsot suoraan peiliin. Näin tummin kohta erottuu selkeästi. Levitä peiteaine aivan tumman kohdan pohjalle, käyttäen kapeaa napakkaa sivellintä. Pehmentele ja häivyttele jälki nimettömällä painellen. Muista käyttää peiteainetta silmän alla mahdollisimman vähän. Seuraavaksi nostetaan kasvojen luusto esiin. Levitä valovoidetta leveällä siveltimellä poskiluulle ja sieltä kolmiomaisesti nousten kulmaluulle. Häivyttele jälki jälleen sormin painelemalla ja pyörittelemällä. Levitä valovoidetta myös huulten rajoille. Näin saat muodon selkeytettyä ja lisäät kauniin kolmiulotteista vaikutelmaa. Puuteroi meikkipohja pysyväksi irtopuuterilla. Käytä puuterointiin siihen tarkoitettua puuterivippaa. Painele puuteri iholle kauttaaltaan. Vältä vetämistä, jottei meikkipohja liuu mukana. Puuteroi nenänpää, nenänpielet, leuka sekä otsa erityisen huolellisesti. Muista aina tasoittaa silmäluomen meikkipohja ennen puuterointia. Jos meikkivoide on kerääntynyt juonteisiin, käy alue ensin sormella tasoitellen läpi. Levitä puuteri painellen vasta sen jälkeen. Tarkasta myös silmänalusen meikkipohja sormella läpikäyden. Puuteroi silmänalunen kevyellä kädellä. Kaunis tasainen meikkipohja on onnistuneen meikin tärkein osa-alue.